Jukurit Inside. Tällä viikolla vietetään maaottelutaukoa ja meillä on kokonaan omatoiminen viikko, että jokainen hoitaa itse harjoittelu. Tuosta näkyy Kenin paikka esimerkiksi, niin kamat on lähtenyt, Henri Tuksen paikka, kamat on lähtenyt. Sitten Leskisen Ville on kuitenkin paikan päällä ja osa on omilla kotipaikkakunnilla ja harjoittelee siellä ja osa sitten täällä. Täällä nyt ollaan tiistai aamu kello 9.15 ja tänään olisi ensimmäinen jääharjoitusvuoro meillä täällä ja eilen tuolla vähän WhatsAppin ihmeellisessä maailmassa kyseltiin, niin semmonen pikkusta vajaa 10 pelaajaa olisi tänään tulossa jäälle ja siitä sitten Piitulaisen Jesperin johdolla ruvetaan vähän jääharjoittelua käymään, että tuntuma pysyy kuitenkin yllä. Kyllä, vaikka ei tällä viikolla pelejä oo. Pelejä oo ja minä tulin tänne vähän aikaisemmin tänään, kun pientä vammaa tuossa kiekko tullut jalkaan, niin pitää vähän tämmösiä pehmusteita laittaa tuohon luistimeen, että saatais sitä herkkää ja kipeätä aluetta irti tuosta luistimen pinnasta, niin ei aiheuttaisi niin paljon kipua sitten tuolla nilkassa. Eli tämmönen läskiksi tätä sanotaan, en ihan tiedä mitä tämä on ja siihen tehdään tuommoinen reikä, josta tuo kehräsluun pää tulee sitten läpi ja sitten jos täältä jostain löydetään vielä tämmöstä harsoa, millä se laitetaan kiinni, niin sen pitäisi pysyä sitten paikallaan tuolla luistimessa. Nyt sen pitäisi vähän pehmustaa tuota kipeätä kohtaa ja jakaa sitä painetta, mitä luisti antaa, niin vähän leveämmälle, eikä niin paljon pitäisi tulla kipua. Ja sitten tietysti maila pitää laittaa kuntoon, vaikka nyt onkin omatoimiset jäät, että erkkarit tulee vaihdettua kyllä itellä ainakin niin joka reeneen ja joka erätauolle. Jonkun verran meillä tuota eristysnauhaa kauan aikana menee. Kyllä melkein jokainen varmaan aina ennen reenejä sykkää ne erkkarit vaihtaa, vaikka ei nyt välttämättä tarve olisi ihan joka kerta, mutta se on myös semmonen totuttu tapa meillä tehdä. Ja tuosta vanhat pois ja sitten uutta tilalle ja harvoin on tälleen kamera edessä tehty, en tiedä mitenkä pahasti tulee ryppyjä tähän. Vähän jännittää kuitenkin. Tämä omatoiminen harjoitteluviikko on pelaajan kannalta hyvä, että siinä saa kuitenkin jokainen tehdä sitten sitä, mitä parhaaksi kokee ja sillä tavalla tuo henkinen puoli tulee vähän lepäämään tässä viikolla, kun ei olla niin paljon yhdessä ja saadaan sitten vähän sillä tavalla virkeyttä tuohon maajoukkuetauon jälkeiseen aikaan. Nyt alkaa kamat olla kunnossa ja mies valmiina pukemaan kamat päälle ja hyppäämään jäälle.